15. Kolmas lähtö. Lähtöauto on liikkeellä yhteistyössä Hevosurheilu. Hevosurheilulehti kertoo Ravimaan tärkeimmät uutiset ja raportit ja on ainutlaatuinen tiedonlähde kaikille hevosurheilun ystäville. Ryhmä on kylmäverisille 2620 metriä, enintään 12 000 euroa tienanneille. Poissa yksi Dalton Boogie. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, epätasainen kiihdytys, 4 Vapassi keskeltä kärkeen, 5 Kona on tuntumassa. Ulkoimmin syvin 7 Rahamies toiselle radalle ensimmäiseksi, 3 sisällä on 2 Elevis, toista rataa toisena 3 Villipiikki. Sen tuntumassa 9 Vireveri, Vireverin kantaan 8 Pirttilän Niilo ja sisärataa viimeisenä 6 Villin Viksu. Kolmannessa lähdössä ollaan kartumassa etusuoralle kärkiparina Terno Grönstrandin ajokki 4 Vapassi, rinnallaan Niko Jokelan ajama 7 Rahamies, 5 Kona Ari Moilanen johtavan takana. Toisessa ulkona 3 Villipiikki, Jani Ruotsalainen, 3 sisällä 2 Elevis, Arto Hammar, avauspuolikas täyteen ajassa 30,4. Kolmas ulkona 9 Vireveri, Antti Tupamäki. Neljäs ulkona 8 Pirttilän Niilo, Janita Antti Roiko ja sisärataa neljäntenä 6 Villin Viksu, Pekka Vehviläinen. 1900 metriä. Vielä matkaa määrän päähän lähdössä 3, joka on etukaarteessa. Tilanne ennallaan 4 Vapassi kärjessä. Rinnalla 7 Rahamies, 5 Kona seuraa johtavaa ja toisessa ulkona 3 Villipiikki. Sisällä kolmantena 2 Elevis, kolmas ulkona 9 Vireveri, neljäs sisällä 6 Villin Viksu ja neljäs ulkona puolestaan 8 Pirttilän Niilo. Kärkipari menee tällä hetkellä aivan tasatahtia, 4 Vapassi, 7 Rahamies, kierroksen väliaika 31,1. 5 Kona seuraa johtavaa, 3 Villipiikki, toisessa ulkona kun puolitoista kierrosta vielä matkaa maaliin, 9 Vireveri kolmannessa ulkona. 4 ulkona 8 Pirttilän Niilo, 3 sisällä 2 Elevis ja 4 sisällä 6 Villin Viksu. Ei muutoksia, kun takakaaretta taivalletaan. 4 Vapassi kärjessä, 7 Rahamies pitää tasaista painetta yllä, 5 Kona seuraa johtavaa, 3 Villipiikki toisessa ulkona, 2 Elevis sisällä kolmantena, 9 Vireveri kolmannessa ulkona, 4 sisällä on 6 Villin Viksu ja neljännessä ulkona 8 Pirttilän Niilo. Pikkuhiljaa ollaan lähdössä kirikierrokselle. Takaa hyökätään 8 Pirttilän Niilokiriin. Kolmannelle 4 Vapassi on nyt paineen alla, 7 Rahamies jyrää kärkeen. 3 Villipiikki nyt toista rataa näin ollen ensimmäisenä. 8 Pirttilän Niilo kiertää sitä kolmannella. 9 Vireveri toista rataa toisena. 3 sisällä 5 Kona menettää nyt Vapassin takana paljon metrejä. Toisella sitten 6 Villin Viksu, sen taakse kääntänyt 2 Elevis. Vapassi taipuu pahoin. 800 metriä maaliin kärjessä nyt 3 rinnan, 7 Rahamies, 3 Villipiikki, 8 Pirttilän Niilo. Kärkikolmikkoa seuraa parhaiten 9 Vireveri, hieman väliä 6 Villin Viksu, 2 Elevis, sitten 5 Kona, kun täyteen tulee toinen tonni lukemiin 31,4. 4 Vapassi on keskeyttänyt. 7 Rahamies jatkaa kärjessä, kun mennään päätös 500:lle. 3 Villipiikki tuntumassa, 8 Pirttilän Niilo tippunut kärjen rinnalta nyt kolmannelta. 9 Vireveri seuraa puolestaan Villipiikkiä, on kolmantena sisäkautta. Puikkelehtii 2 Elevis Pirttilän Niilon rinnalle, sitten väliä 6 Villi Viksu, 5 Kona, mutta kun ollaan kartumassa loppusuoralle kohta, kun 300 metriä on maaliin, 7 Rahamies johtaa. 9 Vireveri etenee nyt vapaata toista rataa, kun 3 Villipiikki on kääntänyt sisälle Vireveri tavoittamaan Rahamiestä, joka kuitenkin johtaa pari mittaa. 7 Rahamies, 9 Vireveri kuitenkin esittää tiukan loppuvedon ja tulee haastamaan, kun on 100 metriä maaliin. Kolmantena 3 Villipiikki, 7 Rahamies, ulkoa 9 Vireveri, 7 Rahamies, Niko Jokela.
Viimeiset 500 metriä 30,0. Vajat 12 minuuttia lähdön 4 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 7. rahamies Eniko Jokela 31-0. Kolmannen lähdön voittaa 7. rahamies, joka nappaa tässä uran 17. starttiin 10. voittonsa. Hevosurheilu oli yhteistyössä lähdössä 3. Rahamiehen on, omistaja on Reima Kuisla Stable Oy. Kauppa Puutarha Ylitalo Oy ja Esa Lähdekorpi ovat kasvattajat. Riku Lehtonen hoitaa, Kari Lehtonen valmentaa ja Niko Jokela ohjasti voiton. Voitto tulos 31-0. Lämpimät onnittelut. Hevosurheilun puolesta onnittelemassa päätoimittaja Jari-Pekka Rättyä. Rahamies on kyllä omistajan mukainen nimi. Niko Jokela, onneksi olkoon. Joo, kiitti, että on omistajan mukainen, mutta ei kuskin mukana. Mut helppoa on hyvällä tietysti ajaa, mutta kerro taktisista vaiheista. Jäitte johtava rinnalle. No joo, mä jotenkin aavistin, että Terin on ollut ihan hyvä hevonen, että se haluaa ajaa siitä. Niin ei mulla ollut mitään hätää, että tää on rehti ja vahva hevonen, niin ajeltiin siitä tasasta menemään. Joo, Ternon hevosella kuitenkaan kaikki ei ollut tänään kunnossa, nimittäin se hyytyy keskeytyskuntoon ja sinä pääsit jo 1000 jäljellä johtoon, mitä tuumit siinä kohtaa? No joo, siinä huomasin, että Terno jo vähän pyyteli hevosta ja se ei lisännyt yhtään, niin annoin siirtyä tämän keulaan ja kyllä mä niin kuin koko ajan olin aika toiveikas. Joo, Vireveri vähän niin kuin koitti härkkiä, mutta ei ollut sitten mitään hätää. No ei sitten tosiaan, että kyllä tästä jos ulkopuolelta ohjaajaa, niin pitää olla parempi hevonen kuin tämä itse, että tuolta kurvista annoin se mennä ja se jäi vähän yksin, niin ehkä hetkeksi vähän oottelee, mutta heti kun pikkusen kavion kopsetta kuului takaa, niin ori lähti ihan itse vastaamaan, että oikein varma voitto. Onko sellaista vielä löytynyt, sitä parempaa hevosta, joka ajaa tästä ulkopuolelta maalisuudella ohitse? No ei vielä, mutta kyllä sekin päivä tulee. 17 kisaa, 10 voittoa kertoo tietysti tylyä kieltä rahamiehen kyvyistä, mutta se on aika pieniä lähtöjä juossut, niin miten uskot sen nyt riittävän tästä eteenpäin? Mä uskon, että se on nämä kaksi viime starttia ollut niin kuin ravillisesti ihan ylivoimaisesti paras, mitä minun ajamana, ja hevonen on niin kuin mennyt koko ajan terveydeltä ja parempaan suuntaan, niin mä uskon, että se kantaa kyllä voittosummansa jonkun aikaa. Niko, Etelä-Pohjanmaa jyrää, mistä tässä nyt on kyse? Grönstrand voitti ensimmäisen lähdön Koivista ajoa ja Jokela Lehtonen Kuisla juhlii tässä. No kyllä sielläkin on hyviä miehiä ja hevosia, että ei mitään. Välillä tullaan tänne vähän hakemaan rahaa.
välillä vähän näyttämään, minkälaisia miehiä Pohjanmaalla asustaa ja minkälaisia hevosia. Onnea sinulle. Kiitos. Ja sitten Riku Lehtonen, puhutaan sinun kanssasi pari sanaa. Isäsi Kari on hevosen vastuuvalmentajana, mutta sulla on aika iso rooli varmaan tässä rahan miehenkin kohdalla. No joo, kyllä mä sitä paljon ajelen, mutta ihan porukallahan tätä hommaa tehdään, että suunnitellaan kaikki hommat sillä yhdessä ja toteutetaan sitten semmoinen suunnitelma, mikä on paras hevoselle. Miten rahamiestä treenata, onko siinä mitään ihmeellistä? No koitettu vähän enemmän noita jalkoja säästää, mutta kyllä silläkin on reippaammin aina välillä jouduttu ajamaan, että vähän henki kulkee sitten paremmin, mutta se on kyllä helppo hevonen kotona. Että. Okei, mutta se alakerran takia vähän kuitenkin tarkka laitettava. No joo, mutta kyllä sitä nyt on ruvennut vähän pystynyt enemmän rasittamaan, että tullut tuo terveystilanne ainakin paremmaksi. Joo, se on 7-vuotias, tosi vähän vielä startteja. No joo, niin on, mutta se terveystilanne ei ole ollut niin hyvä vielä silloin alkuuran vaiheella, mutta nyt jotenkin tuntuu, että se on semmoinen niinku asia, että se on korjaantunut ja mun mielestä se on ehkä tämän lepatuksen niinku, avain nyt. Joo, todellakin lepatti ihan kirjaimellisesti tänään voittoon. No teidän tallin kuulumiset tällä hetkellä, isäsi Kari, hän oli tässä varsin ikävässä tapahtumassa, eli Seinäjoen-Raveessa sai sydänkohtauksen tuossa joku aika sitten, mutta ainakin median perusteella hän on tervehtynyt hyvin, ja onko kaikki kunnossa miehellä? No on kunnossa joo, että nyt on pikkuhiljaa ruvennut lisäilemään hommia sitten kotona, mutta pikkuhiljaa niin hyvä tulee. Että. Ja siellä on hyviä apumiehiä ja naisia, jotka sitten näillä reissuilla varsinkin auttavat. No kyllä, että kaikille kiitos, jotka on ollut reissuilla mukana ja auttanut kotona, että ei tästä muuten tulisi yhtään mitään. Loistavaa, onnea teidän koko tiimille. Nyt juhlimaan rahamiehen voittoa. Jes, kiitos. Tulojärjestys on lähdössä 3 oli 7 rahamies, 9 Vireveri, 3 Villi Piikki, 7-9-3. Rahamies vielä kunnia kierrokselle. Tototulokset voittaja kerran 1.76, siellä kertoimet 1.13, 1.39 ja 1.76. Kaksari 3.10. Sitten jatketaan.